sitten No minä olen käynyt siis ihan tämmöisiä perusrahoitukseen liittyviä ja perustamiseen liittyviä opintoja. Jos on aloittava yrittäjä tai yrittäjäasioita, niin silloin kannattaa lähteä siitä liikkeelle. Mutta ihan mitä tahansa tutkinnon osaa voi lähteä opiskelemaan. Jos tarvitaan vaikka sitä markkinoinnin osaamista, niin sen voi tehdä myös oppisopimuksella. Yrittäjä voi hakeutua siihen tutkinnon osaa opiskelemaan. Ei tarvitse koko koulua tehdä. Mietin vaan nyt sitten, kun meillä on eri alojen oppilaitoksia täällä mukana, niin esimerkiksi tämän luvalla, että jos joku personal trainer haluaa lähteä opiskelemaan, niin onnistuuko se? Onnistuu. Sitten vaan katsotaan, että mistä Mikä sun tausta on nyt? Mitä sä oot opiskellut ennen tätä? No, minulla on toinen ammatti on sitten tuon talotekniikkapuolelta, että on siellä toiminut sitten myös. Ja sitten on tää liikunta ja terveys ollut sitten tässä about 10 vuotta sitten. Lähtikö harrastuksesta? No toisaalta joo, tai sanotaan, että se lähti ehkä sieltä, että alun perin on aina haaveillut, että olisi tullut tanssiopettajaksi, mutta se sitten jäi ja elämä vei vähän muualle, mutta nyt pääsin kuitenkin takaisin tähän liikunta- ja terveysalalle. Se on hyvä. Miten sinä kannustaisit nuoria lähtemään yrittäjäksi? No siis jos vaan on joku semmoinen unelma ja tavoite, mitä haluaa kohti mennä, niin minun mielestä se vaan kannattaa niin kuin lähteä sitä kohti rakentamaan ja eikä ainakaan miettiä mitä toiset ajattelee, että uskoo vaan siihen omaan tekemiseen tosi vahvasti ja hankkii ympärilleen sellaisia ihmisiä, ketkä niinku tsemppaa sinua ja kannustaa ja niin ihan varmasti hyvää tulee. Savonlinnan seutu vai